Kopaev. It's Ville here. It's Ville here, and here is very cold weather now. 21 Celsius degree cold. Eli 21 astetta pakkasta, niin kuin Ari puhelin näytti. Katsotaan, miten tämä kamera on sinne täys akku, mutta miten akkumulaattori kestää tätä pakkasta. 9. päivä, tammikuuta 21. Veikko ja Veikka ja veli, ja mitähän siinä oli nimipäivä on näin kaikille. Ei katso sinne mitään. Nyt on vähän erilainen tämä reitti tässä, että tässä Pirttijärvellä, kun rannalla asun itsekin, niin tänne on nyt kyllä moottorikelekolla ja latukoneella jo vajetty latu tänne järven poikki, niin kai se nyt minuutin kestää. Jos ei kestä, niin tätä videoa ei sitten tuuva. Onhan sitä ollut pakkasta jo pitkään. Tässä virtapaikkoja on. Siinä jos kestää koneen, niin pitäisi se minuutin. 900 kiloa kestää vielä. Joo, mutta liikastetaan eteenpäin. Täällä on kyllä aika henkeä salapuavat maasemat. Minä kyllä niin tykkään tästä pakkaskelistä, että ei ole mitään järkeä. Kahtukaa nyt, hyvät ihmiset. Minä asun tuolla toisella rannalla. Toisella rannalla. Aivan mahtava. Mahtava meininki on. Ei voi niinku muuta sanoa. On tämä se ongelmallinen aina tämä pukkeutuminen näillä pakkaskeilijä. Varsin niissä niin lähdet kävelemällä ja reippailemaan. Niin helposti ylipukkeuttuu ja sitten taas toiselta alipukkeuttuu. No. Taas sitten ei palelu hengillä. Mennään vaan vähän hikkeä pukata. Olen tämmönen ammattihikoilija. Katsotaanko. Vähän on kuitenkin niinku persetti niinku vettä tässä. Onkohan tämä nyt ihan? Ihan vetinen tämä jää. Perjan. Ihan rätissä alla ja mitään. Huhhuh. Onhan nohi kyllä kävelee tuolla, että no on jäistä vajonnut läpi. Minä en oikein ole tämmönen jäällä liikkumisen niinku vähän ehkä nössö tämän jäähomman kanssa, mutta saattaa parempi joskus olla vähän nössö. Mä oon ihan vettä. Ei tähän kanssa tuu kengät. Eihän tästä tuu tolokku. En minä tuonne lähe. En minä lähe tuonne. Persetti, jos minä yksin näen tänne humsaan. Minä on niin painava. Joo. Mut ei saateri, ei täällä. Vajoo vaan täällä. Ei saateri pois täältä. Ei täällä on mukava kävellä, kun kengät kasvat. Mutta tämmönen pätkä tästä nyt ainakin alakku. Minä lähden tuonne hiukkaan päin vielä ehkä tästä kunnon kävelyt käyn, niin lähden vielä. Olisikohan tuo? No en tiedä. No, ämpylyksi meni tämä homma. Mutta hei, palataan astialle tässä mahdollisesti hetken kuluttua. Jatketaan sitten. Moi. Aika päivä. Päivä. Minä nyt päässyt tänne. Tukka jäättyy, se tuohon takkiin jäättyy kiinni, kun minä käännän päältä. Mä en ihan mene niinku römsyä. Ei tästä tuu. Mä vilkastan, minä on nyt niinku tässä satama-alueella. Tuolla on niinku satama ja kävelin tuossa lattua pitkin, vaan arvelin sitten, että tuun tähän, kun on vissiin kävelijälle tehty tämä omaa tähän, että kyllä tullaan vielä joku kilpahiihtäjä persitti ja laturaivo ja pieksää minut hengiltä. Parempi ehkä kävellä tässä. Mutta joo, katsotaan vielä. Ja siis aivan mahtava keli. Tästä minä tykkään. Minä vielä kerran sanon. Veljet, vielä kerran. No, tässä on tätä järveä. Siis en minä tiedä, onko se vielä Pirttijärveä tämä.
Joo, niin vielä palatakseni siihen äskeiseen järvelle kävellyyn sitä latua pitkin, niin kyllä minä tosiaan uskon, että se ihan kestänyt olisi. Ei siinä vaan, miksi minä sitten loppujen lopuksi kääntyin, niin sehän oli kuule, minä vähän pelkäsin, että kengät kastuu. Tämmöisellä pakkasella, kun jalat kastuu, niin se on tullut kuoleman taalti ja loppuu ideoiden teko. Niin se tekee. Joo, mutta hei. Ambulanssiin meni siellä. Ai ai. Tärkeää työtä tekevät nuo ensihoidon piirissä. Näinä aikoina. Mutta palataan vielä, kun minä tuohon niemen toiselle puolen kierrän. Katsotaan tuolta aurinkoiset näkyy. Jatketaan kohta. No niin. Jakso jatkuu sitten. Elikkä nyt ollaan tässä hirveen Salamen niemen sillan alla. Tästä päässä siis mennään tämmönen kevyen liikenteen väylä. Niin. Täältähän me pääsemme tänne toiselle puolelle. Näin. Aivan mahtavat maisemat. Katsokaapa, kun rinteillä tykittävät tuolla vuokatissa, niin onko joku savupilvikaa, niin kuin tuleessa osittu. En tiedä, välittyykö se siihen. Mahtavat maisemat. Aivan mahtavat. Näin se on. Tämmöseltä täällä näyttää. Otetaan vielä seuraava etappi tuonne vähän hiukkaan päin. Nähdäänkö? Täällä taas. Nyt ollaan tässä Hirvenniemen toisessa päässä. Toisessa päässä. Rikastetaan tuo vielä tuossa. Tämä en ennen näkynyt niillä alkupään videolla, vai niitä kyllä on niitä paljon katsottua. Onpahan taas tämä. Tässä on tämä Huovisveiko. Monumentti. Mitä siinä oli, että ihminen? Mitä siinä sanottiin? Se oli 500 sanaa. Ruppe arvuttelemaan. Tää ihmisellä on tässä avaruudessa kusijaisen valttu. Konstapylykkä. Elikkä Veikko Housia. Mistä kirjoista katsotaan. Tästä päässä sitten jääyhteyttä pitkin tuonne hiukkaan päin. Mennään sinne. Näkyy menevän tuo kävelyura hittona nyt äkkiä tuonne kävelyuran puolelle, joka joka kylläkin mennään tämmösen risuukon läpi. Tästä on huomattavasti helpompi tietysti kävellä kuin hiihtää tuosta risuukon läpi tämmösen. Saate. Näin meitä kävelijöitä sorretaan. Saa kuri. Tänne uppo voi. Kestäkää tämä nyt tämä jää. Täällä ainakaan näyttäisi vettä olevan jäällä. Otettapa eteen tuossa vähän. Tuossa mennään edelleen tuo pieväylä kyllä läpi. Tuossa olisi kyllä hyvällä paikalla asunto, jos olisitko tuossa pienessä niemessä. Kahtokkaa nyt tätä. Aivan mahtava tämä keli. Onnellinen saapi olla, että asuu Suomessa ja täällä Korvessa. Ja täällä on vielä asiat niinku toistaiseksi aika hyvin vielä. Aika hyvin niinku. Näin se on. Eipä siinä mitään. Tässä alkaa näitä pätkiä olla pitkä video ehkä. Ensimmäinen tämmönen, mikä itellä koostuu monesta pätkästä. Sitten mä oon vähän vaihtellut ja näkyy eri puolilta Sotkamaa. Näin se on. Kävellään vielä sen verran tuohon. Sitten mulla on vielä palaheltu tuo käsipalaheltu. Pakko laittaa välillä. No eipä se auta. Mä oon feistiretin paska. Niin. Joo. Mä ei tässä sen kummaksi. Minun pitää vielä kävellä. Tukkakin on ihan jäässä. Himaan tästä vielä
vähän petollinen tämä, kun välillä tullaan niinku hiki ja välillä rupeaa vähän palelemaan. Näin se on. Joo. Mutta päätetään tämä lähetys nyt tältä tähän. Nähdään seuraavalla videolla. Hei vaan kaikille.